take questions for Sebastian. Just please raise your hand first. Kimo, go ahead. Sepe, vahva ylivoimapeli. Mihin teidän vaarallisuus ylivoimalla perustuu? Mennään töihin, kun me mennään ylivoimalla. Se niinku, ajatus meidän täytyy voittaa irtokiekot takaisin. Me voidaan, me uskalletaan laukua, me päästään saadaan, niin meillä on hyviä äijä laukumassa. Siinä on Svetsnikov ja Hamiltonilla kovat kudit ja jätket laukoo ja me muut koetaan saada tavallaan irtokiekot takaisin. Sitten aukeaa monesti alapelit ja boksin läpi syötöt ja näin poispäin. Totta kai hyvä, että saa onnistumisia siinä saa itseluottamusta ja totta kai me täytyy jatkaa hyvää työtä. JB? Hey, Sebas, congrats on the win. What does it mean to you guys, for you guys to come out like this against the two defending Stanley Cup finalists and have these type of performances after being out for 9-10 days? Yeah, I mean, for sure, last couple of games have been, one of the best teams in the league. So it's been a great challenge for us. And especially now when there's, a few guys out of the lineup and some guys, haven't played in a year and starting playing NHL and not even, having any preseason games. So it's been awesome to see those guys step up for us. And yeah, it's been huge for us. And it's been good to see, and we know there's so many things could change in this year with the COVID stuff, so there's no excuses. We just look forward and keep building. Chip? Yeah, Sebastian, will you just talk a little bit about the way the team reacted after Peter went out? I mean, just 3 minutes into the game you lose your starting goalie, but you guys weren't distracted or dejected after the injury? No, yeah, I mean, hate to see that, your own guy gets down. But, yeah, I think it was really good. And actually, the Maxi, too, in the first period. So, great response by the team. And, you really hate to see your own guys going down. But, it is what it is. And good respond. Kimo, go ahead. Sepe, tuossa kun katsoi tuota peliä, niin sulla kulki eri sangen hyvin. Joko sinä tulee lähellä sun normaali pelitasoa? No mä sanoin tänä aamulla just sama, että tuossa kolmannessa pelissä Näsvillessä oli ihan niin kuin alkoi tuntua hyvältä jalat ja tavallaan ei ole ihan keuhkot tulessa, kun tulee vaihtoa. Mutta sitten tuli tämä mitä 10 päivän paussi tuohon ja tavallaan vähän niin kuin uusi startti, mutta joo, tänään alkoi niin kuin taas löytyy jalat ja tavallaan se on monesti myös, että saa tavallaan sen peli omassa mielessä hidastettua, että niin kuin ei ylipelaa siellä tilanteita. Että, joo, aika. Nyt alkoi parempaa jalkaa jo. All right, thanks Sebastian. Thank you so much.